Tänään on ihan superkiva päivä, koska me mennään hotelli Sveitsiin ja mä oon niin innoissaan. Nyt me lähdettiin ajamaan ja siis me nyt aluksi viedään Astra hoitoon yhdelle tosi mukavalle tyypille ja sitten me käydään viemässä Marvel hoitoon ja Marvel on tuolla takana, jos se näkyy. Se on siellä varmaan nyt nukkumassa, että se voi nyt levätä tämän matkan. Mut joo, ja sitten sen jälkeen me ollaan jo hotellilla. Mä oon niin innoissaan, tästä tulee ihan mahtavaa. Ja tää video on yhteistyössä Hotelli Sveitsin kanssa. Nyt me käytiin hakemassa vähän aamupalaa ja Matin Arnoldsista tällaisen bagelin ja mä rakastan näitä niin paljon, mutta se on tärkeetä, että on just täys maha, että pystyy tehdä monta aktiviteettia ja Astra ei näy tuolla takana, koska me just vietiin se myös hoitoon. Marvelkin nyt heräsi, varmaan aisti, että mä olen ihan opaskoirakoululla. Marvel on nyt viety hoitoon ja sitten me lähdetään ajamaan kohti hotelli Sveitsiä. Niin ihan mennä sinne ekaa kertaa. Niin me tultiin tänne hotelli Sveitsiin ja siis tänne niin kivalta paikalta. Mä en malta oottaa. Ja siis mä vaan niinku koko ajan katon täällä kaikki näitä aktiviteetteja, mitä juttuja täällä voi tehdä. Ja mä oon silleen, että tästä tulee ihan mahtava loma oikeesti. Tällainen on meidän hotellihuone ja näyttää tosi kivalta. Niin näyttää. Okei, mennäänkö me? Meidän kirjankuvittaja Anthony Connelly siis tekee aina tälle, että se niinku hyppää eri hotellisängyille. Yhteen! Ai! Oli ihan super kiva nyt superparkissa ja seuraavaksi mennään syömään. Me tultiin nyt syömään ja täällä Hotelli Sveitsissä on erilaisia ravintoloita, mutta me päätettiin tulla tähän, missä on buffa. Ja tää on ihan superhyvää, tai sitä ainakin näyttää tosi hyvää. Mä en ole vielä maistanut, mutta mä oon tosi innoissaa. Okei, mä eka haluan maistaa mozzarella-pallon, mä en tiedä. No niin, hyvin. Me ollaan liittymässä tämmöseen tosi kivaan pakkohuoneeseen. Tää Hotelli Sveitsissä on ihanama pakkohuone. Tää on tosi hyvä, kun meillä on koskaan ihan kolmista. Ei olla, me mentiin kyllä kerran yhden meidän perheystävien kanssa ja se oli tosi kiva. Mun nyt mennään kolmisteen, niin katsotaan miten me oikein pärjätään. Nyt me saatiin kaikki ohjeet ja me ollaan valmiita tekemään tää. Tästä tulee varmasti ihan superkivaa ja mä en malta ottaa. Luuletteko te, että me osataan selvittää pakohuoneesta tulos? Mutta tulee ole kivaa. Mä uskon, että me tullaan lähelle, mutta me ihan saada sitä. Joo, et ehkä silleen vikoilla minuuteilla ollaan silleen niinku aika lähellä. Vähän jäljillä. Mut musta tuntuu, että jos on niinku kaksi huonetta, niin me ollaan ekassa huoneessa 50 minuuttia. Ja sitten me tajutaan, että on toka huone. Ja mä oon silleen, joo, just tolle. Joo. We'll be right back.
päästiin loppujen lopuksi ulos. Vaikka oli hankala. Aika monellakin lisävihjeellä. Yeah. Mut oli kyllä kiva kokemus ja siis niin oli. Miten escape roomista? Niin, siis mäkin haluaisin todellakin mennä nyt johonkin toiseen, koska toi oli niinku ihan super kiva oikeesti. Se oli niinku hauskaa, koska siinä tilanteessa aivot miettii ihan eri tavalla ja saattaa tulla ihan super monta niinku ajatusta mieleen. Mutta toi oli ihan super kiva. Mä todellakin haluan mennä uudestaan. Mun mielestä me tehtiin hyvää tiimityötä. Niin ja se oli hauska nähdä. Mulla on sama, että kun me tehtiin toi yksi pakohuone, niin mä haluaisin tehdä nämä kaikki kiva, muut, mitä täällä on. Niin oli tosi kivaa. Me nyt ollaan menossa uimaan ja mä oon tosi innoissaan, koska mä oon odottanut tätä nyt. Kyllä, ja näinhän piti siis oikein kiskoa mut sähköstä, kun siis on niin hyvä, että elku ruvattiin. Niin kuin päikkäriissä. Me nyt tultiin tänne uimaan ja siis täällä on ihan super monta allasta. Ja täällä on myös jopa liukumäki. Tää on ihan super hauskaa. Mutta me ei valitettavasti voida taas kuvata niinku sen enempää, ettei muita näe. Mutta tää on tosi kiva paikka. Niin. Nyt meidän uinnit jatkuu vai mitä? Tykkäättekö te levittää teidän kamat tälleen vai tykkäättekö se pitää ne teidän kassissa? Nyt me mennään tämmöiseen ravintolaan kuin Karhunpesä ja siis meillä on täällä ihan kolmeen ateriaan illallinen. Ruokalajin. Kolme ruokalajin. Oh, ups. Joo, tällainen. Eli siis mä oon tusinnoissa. Yeah. Nyt tuli meidän alkupalat ja nää näyttää niin hyviltä. Mulla on tämmönen ihana viskikurkutsakeitto ja Sofilla lohi. Kalakeitto. Ja tässä tuli niinku kokonainen lohi. Ja hyvä, koska mä just mietin kokonainen sitä, että otanko mä just niinku jotain lohta ruuaks, niinku pääruuaks. Mun nyt mun ei tarvitse, koska mä sain alkupalat. Tää on niinku ihan mahtavaa ja monipuolista. Nam. Tuleekohan mulle annoskateus? Tää on niin sepä, että tällaisten listan kääntöpuolella on väritys. Kuvaa suuresti, miks mieli värittää tää. Oikeesti. Mitä luulette, jaksaako Elina ja Sofia vielä syödä jälkkärin? Tää ehkä menee, kun niinku jäskeen ja niin semmoista kiinteää. Nam. Siis toi karhu tässä ravintola oli niin hyvä, mutta fiilis oli vähän tämmönen, koska mä oon niin täynnä. Mä syin niin paljon. Oh. Olikin ihan mahtava päivä täällä hotelli Sveitsissä. Niin oli. Siis tehtiin paljon kaikkea hauskaa ja on ollut niin kiva, että nyt väsyttääkin. Jep! Me hetkille päivällä ja sitten mennään nukkumaan. Mut kiitos teille tosi paljon, kun katsoitte tän videon ja kiitos hotelli Sveitsille tästä ihanasta hotellireissusta. Meillä oli ihan mahtavaa oikeasti. Mutta toivottavasti tämä video tykkäsitte.
tilatkaa meidän kanava Isettyä me tilannut ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa ja me seuratkaa Elkkoa Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!